Katsotaan vähän tarkkaampaa. Ja nyt jos joku kuunteli, niin mä en tiedä kuuluuko siellä laivalle. Mä osaan se punatiin perustella. Valmista tuli ja 15. syyskuuta mä oon tehnyt mä kutsu. Ja tässä on ollut jo suunnitelma. Ja nyt te olette varmaan... Siihen asti ainakin. Eli tästä on Lennätin keskus. Myös noi seinässä olevat kaikki on raiteissa tuolla toisessa saaressa. Ja sitten meillä on semmoinen jostain tullut suullinen perimätieto, että tuo reunimainen tuossa olisi Malmin lentokentän suora linja. En osaa sanoa, mutta pitääkö paikkaansa. Ja nyt kun tota, niin ne lotat vähän hurjalta. Mutta tänne ne tuli sitten aina turvaa. Kaikki paikat oli pimeä. Joo, se on semmoinen, ei ihan viiden tähden sviitti, että siellä on tosiaan tämmöinen meillä. Minkä ajan tarjoista on kyse? Juuhani niin tavallaan. Sitten. Tästä rikmasikin saa. Se helpottaa, mä muistan mua ainakin vähän jännitin, kun tänne eka kerran kiitosin, mutta pitää vähän kiinni ja sitten katsoa vaan keskellä vähän aikaa, niin sitten ei pelota niin paljon. Te olette päässeet katsomaan meidän ylpeyttä. Eli tämä on Resnellin linssistö, tämä on Suomen vanhin ehjä, tämmöinen vehje. Eli tämä on tilattu, anteeksi, nyt mä olin vähän liian aikaisin. Voin vielä. Joo, te voitte sitten seuraavaan ryhmään mennä vaikka parvekkeelle sisään. Joo. Hyvä. Eli nyt tämä on Suomen vanhin ehjä Resnellin linssistä, minkä te näette. Eli tämä on tilattu postin. Ja näin lupaa sitä polttaa. Valitettavasti ollenkaan. Ei se vähän aikaa. Ja silloin tämä aikanaan pyöri tuosta ympäri. Eli alhaalta näette myös semmoisen hammasratkaistuksen, mikä siinä oli. Se kello...
ajatellut.